No niin, nyt tehdään vähän pyhä aasialaista ruokaa, kun enpä ole ikinä tehnyt wokkia, enkä oikeastaan mitään muutakaan aasialaista ruokaa, ellei raakaa naurista lasketa tähän ryhmään. Sehän on Japanissa suosittu ruoka-aines, niin kuin retikka ja tälleen. Mulla on nyt tällaista kylmä safu tofua. Tää nyt ei ole varmasti oikein hyvä. Tää on tämmönen suomalaisen sivistymättömään makuun tehty tuote, mutta ihan mielenkiintoinen, niin laitetaan se nyt tänne ravintoon. Tässä on nyt vähän chiliä ja valkosipulia ja soijaa kastiketta tuohon purkkiin, et jonkunlaista marinaadia tässä yritän. Mä nyt vähän kattelin reseptejä, mitä ne ihmiset keskimäärin on tämmöisen herkulliseen ravintoon laittaneet. Ja sitten omien realiteettien mukaisia sovelteita sitten etsiskelin. Ja niinpä lähdetään nyt tofua pilppuamaan ja maistetaan tätä. On se kyllä mielenkiintoinen tämä tuleva tofu-wokki, kun on tällainen savun aromi. Hyvin suomalaisessa maisemissa siis liikutaan. Sitten vaan nää jotenkin kauniisti kaurismäkeläisesti poikki näin. Ja tänne herkullisen etovan väriseen liejuun ja noin. Tämä kun vielä laitetaan muutamaan palasen. Eikö se ole ihan hyvä juttu? Joo. Sitten sekoitellaan. Tämä on ihan hyvä tämmöinen laakeastia, niin sitten iso osa niistä pääsee mukaan näihin eteeristen öljyjen ja makujen tykitykseen ja orgioihin. Ja näin sekoitelemme. Tämä on tärkeä työvaihe, että näette sen oikean tavan sekoittaa. Sitten tähän voisi laittaa kyllä tämmöistä sweet chili soosia. En tiedä, onko tässä vaiheessa vielä tarpeen, mutta lillutellaan näitä nyt oikein suomalaiseen tyyliin, että kaupan valmista maustekastiketta, niin ruokaan kuin ruokaa, niin toimii hyvin. Sitten jätetään näin nyt hetkeksi syrjää ja ehkä niitä täytyy välillä käydä vähän käännähtä. Oho, siellä on hullu nainen suihkussa. Katsokaa, vietnamilainen pilpuntaväline. Sillä pitäisi lähteä hyvin nämä sydämit toimimaan. Mitähän nyt aikoo tehdä tämä hullu nainen huittisista? Mitä sä tykkäät tästä huittisesta näin niinku paikkakuntana? Mä oon viihtynyt tässä hyvin. No sikoja täällä vaan niin paljon, että tämmösen wannabe vegaani vähän häpeällistä asua täällä Suomen sikapitäjässä. Muuten hyvin huittismaisissa tunnelmissa. Punakaalta ja pakastimesta löytyy lehtikaalta. Sitten laittaa vähän paprikaa ja porkkanaa, niin eiköhän sitä tule ihan hyvä. Täällä vähän tätä pakastimesta haettua lehtikaalia, kun kerran jouduin ulkomaille kiinni metsiin, niin kauhea kiire oli just kerätty loput lehtikaalit, niin putsaamatta heitin pakkaseen kaikki lehtikaalit ja äsken sieltä puolikkaita hiirenraatoja ja muita keräsin roskat pois ja tässä nyt tilkoin. Ehkä vähän pakastimen makukin on siellä mutta taustalla, mutta nyt on tilputtu ja huudottu jo alustavasti. Laitetaan ne tähän sihvilään ja huudellaan vielä vaikka hetki ja puristellaan kuivaksi ja sitten lisätään tuonne korealaiseen kimchi-pannuun. Niin näin ikkäästi. Ja laitetaan vähän punasipulia ja vielä punaista paprikaa ja vaikka valkosipuli, niin sitä voi tulla hyvää. Voi! Kyllä se esiopetti pitää hauki perätä. Netistä katsoo kaksi tutoriaalia, niin kuka vaan osaa tehdä pallokalan silloin. Minä olen oikein perkuumiehiä, saatana. Kattokaa se 2 vuotta vanha perkuvideo, missä mä vedän siitä tylsällä veitteellä, koko hauki lentää sinne mettää kannalta. Niin tiedätte, että meikäläisen... Sä katsoit sen videon vähän aikaa, hyvä poika kakko, niin se on hyvä, että sä muistelet, kun mä olin vielä nuoria. Sen tää kunnon mies lihaa söi ja paskaa puhuu. Nykyään rehuja syö ja mitään en puhu. Joo, siis siitä näkee perkuutaidot. Tulkaa vaan mun pallokalabrunssiin sit ravintolapäivässä. Nyt on kyllä hyvät siellä valkosipulit ja eteeriset öljyt oikein pirskahtelee suussa. Muistat? Eteeriset öljyt pirskahtelevat suussa. Sitten eteeristen valkosipulisten öljyjen lisäksi siellä chilikin pirskahtelee ja soijakastiketkin siinä. Ja vähän suolaa ja paprikaa ja lehtikaalia ja
Laita äsken vettä, ettei pala, ja sitten on saksanpähkinäöljymän. Siinä on kyllä herkullista ruokaa, ja mikä tärkeintä, pojat, vegaanista ruokaa. Ai, ai, ai. Pilalla se on. No niin, näytäpäs nyt poika kakkonen visiosi, eikö, miten puikoilla syödään on. Eikö Jere näyttää? Jere näyttää nyt. Kato, kun lähtee hyvin, hyvin menee Jerellä. Näytäpäs nyt sitten. On kyllä Jere ihan tekopyhää tuommoinen. Se olisit niinku kunnon mies. Se olisit niinku kunnon mies haarukalla sitä ruokaa.